Miksi jotkut hyvätkin ihmiset on rasisteja? Mistä rasismi ja muunlainen syrjintä johtuu? Meidän pitää muistaa, että rasismi ei ole ainoa syrjinnän muoto. Joskus samat ihmiset, jotka kärsii rasismista heidän uudessa kotimaassa, hyväksyy rasismin ja naisten syrjinnän heidän alkuperäisessä kotimaassa. Se ei silti oikeuta kenenkään syrjintää esimerkiksi täällä Suomessa. Mä asuin itse lapsena 90-luvulla maaseudulla Helsingin lähellä. Siellä oli hyvin vähän maahanmuuttajia. No vielä 90-luvulla Suomessa oli muutenkin hyvin vähän maahanmuuttajia. Se oli kuin Hitlerin märkä uni, melkein pelkkiä sinisilmäisiä blondeja. Silloin mä en tuntenut melkein ketään ulkomaalaista. Meillä oli joitain perhetuttuja ja ystäviä, jotka oli ulkomaalaisia. Mä en tuntenut yhtäkään muslimia. Meidän koulussa oli pari Venäjä-taustaista oppilasta. Se oli suuri ihme silloin. Lapsena mä kävin välillä Helsingissä ostamassa Warhammer-pikkuukkoja. Kun mä kävin Helsingissä, niin mä muistan sen pelon, kun mä näin ulkomaalaisia. Mä pidin mun Nokia-kännykkää tässä taskussa ja mun lompakkoa tässä taskussa, ja mä pitelin niitä tosi lujasti, kun ympärillä oli ulkomaalaisen näköisiä ihmisiä. Myöhemmin me muutettiin Helsinkiin. Mä sain muutama kaveria, jotka oli syntynyt ulkomailla, tai heidän vanhemmat oli maahanmuuttajia. Jossain vaiheessa mä luin myös Yhtä erilaiset islam ja suomalainen kulttuuri -nimisen kirjan. Sen on kirjoittanut juristi Hussein Mohammed, joka on etniseltä taustaltaan kurdi. Mä en enää muista paljoa siitä kirjasta. Mä luin sen melkein 20 vuotta sitten, mutta mä muistan, että siinä selitettiin, että muslimeja asuu todella monissa maissa. Ja suurin osa tai iso osa heistä ajattelee, että heidän identiteetti on ensisijaisesti heidän alkuperäisen kotimaan kansalainen. Se sai mut osaltaan ymmärtämään, miten monimuotoinen kategoria muslimit todellisuudessa on. Monet heistä kokee olevansa nykyään suomalaisia tai osittain suomalaisia. Jotkut sanoo, että jos ei ole syntynyt täällä, niin ei voi olla suomalainen. Tai jos molemmat vanhemmat ei ole suomalaisia, niin ei voi olla suomalainen. On hyvä muistaa, että sana suomalainen on kuitenkin ihmisen keksimä asia. Olenko mä väärässä? Se on ihmisten keksimä tarina, vaikka se on pääosin hyvä tarina mun mielestä, mutta se ei ole luonnonlaki, niin kuin painovoima tai energia on yhtä kuin massa kertaa valonnopeus toiseen. Mä en tiedä, sanoinko mä sen oikein. Mutta niin, joka tapauksessa suomalainen ei ole mikään luonnonlaki, jolla on tarkat rajat, joten tietyllä tavalla sitä ei pidä ottaa liian vakavasti, tai ei pidä olla liian jäykkä sen kanssa. Mietitään vaikka Suomen venäläisiä. Suomeen muutti noin 100 vuotta sitten jonkin verran venäläisiä. Osa heistä oli muuten muslimeja ja osa juutalaisia. Milloin heistä voi tulla suomalaisia? Missä menee raja, kun he on asunut täällä 5 vuotta, 10 vuotta, 15 vuotta? Kuinka hyvin heidän pitää osata suomea? Saako heidän lapset olla suomalaisia? Entä jos he on puoliksi suomalaisia, puoliksi venäläisiä? Saako ne olla vasta sitten suomalaisia, kun he on taistellut Suomen armeijassa tai armeijan erikoisjoukoissa, niin kuin monet Suomen venäläiset tekivät toisessa maailmansodassa? Missä menee raja?
Meillä ihmisillä on tapana laittaa muita pieniin laatikoihin. Ihmiset sanoo, että sä olet semmoinen ihminen. Tai me huomataan, että ihminen ajattelee sillä tavalla. Sen takia mun mielestä jopa jotkut kysymykset voi olla vähän syrjiviä. Mitä työtä sä teet? Missä sä asut? Mistä sä olet kotoisin? Ne ei ole aina syrjiviä kysymyksiä, mutta monet voi kokea, että ne laittaa ihmisiä johonkin hierarkiaan eli arvoasteikkoon. Mä en sano, että noita kysymyksiä ei saa kysyä, mutta ne ei ole aina parhaita ensimmäisiä kysymyksiä. Mä olen tehnyt muuten muutama videota, jossa mä annan suosituksia, mitkä kysymykset on mun mielestä parhaita silloin, kun tutustuu uuteen ihmiseen tai jos haluaa syventää jo olemassa olevia ihmissuhteita. Myös suomalaiset on muuten ollut usein maahanmuuttajia. Vuosisatojen aikana Suomesta on lähtenyt pysyvästi yli 1 miljoona ihmistä. Suurin osa heistä on muuttanut Ruotsiin, Yhdysvaltoihin, Kanadaan tai Australiaan, mutta tietenkin myös moniin muihin maihin. Joissain maissa meillä on ollut hyvä maine, joissain paikoissa meidän maine ei ole ollut niin hyvä, ja suomalaisten asuinalueita on kutsuttu sikaloiksi. Mistä muusta rasismi johtuu? Jotkut uskoo, että tämä etninen ryhmä on uhka meille. He uskoo, että rasismi on jonkinlaista itsepuolustusta. Se ei tule heille mieleen, että jonkun rasistinen kiusaaminen tai syrjiminen voi lisätä riskiä, että tämä henkilö liittyy johonkin äärijärjestöön. Jos ei tue ollenkaan vähemmistöjen koulutusta, niin sekin voi lisätä samaa riskiä. Vaikka koulumenestykseen vaikuttaa aika moni muukin asia, maahanmuuttajaperheiden vanhemmat ei voi sanoa, että kaikki kouluhaasteet johtuu aina rasismista. Tämä on ehkä itsestään selvää, mutta sanon sen kuitenkin. Rasismi voi olla tapa hakea hyväksyntää. Usein me omaksutaan helposti muiden asenteita ja ajatuksia. Jos meidän ympärillä on rasisteja, niin kyllä se lisää todennäköisyyttä, että myös meistä tulee rasisteja tai muita ääriliikkeiden kannattajia. Tämä on mielenkiintoinen paradoksi. Yhtäältä ihmiset on yleensä suht mukavia, sen takia sodassa hyvin monet sotilaat ampuu tahalteen ohi. Toisaalta ihmisillä on myös taipumus tiukkaan me- ja he-jakoon. Se saa ihmiset usein näkemään jonkun ihmisryhmän niin, että he on kaikki meidän vihollisia. Yleistäminen voi olla yksi syy, miksi joku on rasisti. Joku tapaa esimerkiksi epäkohteliaan suomalaisen ja sitten hän alkaa uskoa, että kaikki suomalaiset tai melkein kaikki suomalaiset on samanlaisia. Monet asiat maailmassa on monimutkaisia. Silti me ihmiset usein puhutaan asioista ikään kuin jollekin ilmiölle olisi vain yksi syy. Mä olen itse töissä päiväkodissa. Meidän alan työntekijät ja monet vanhemmat yleensä varmaan ymmärtää, että lapsen käytökseen voi vaikuttaa aika moni tekijä. Jos ihmiset näkee, että joku lapsi käyttäytyy huonosti sillä hetkellä, niin monet ajattelee, että hän käyttäytyy huonosti sen takia, koska hänellä on tumma iho tai koska hänen vanhemmat kuuluu johonkin tiettyyn uskontoon. Tämmöinen yksinkertainen ajattelu on usein rasismin taustalla. Tietenkin kulttuuri ja uskonto voi vaikuttaa lapsen käytökseen, mutta kyllä siihen vaikuttaa aika moni muukin asia.
miten hyvin lapsi nukkuu, saako hän tarpeeksi liikuntaa, kiusataanko häntä, onko hänellä ystäviä, onko lapsi herkkä koville äänille, niin kuin mä olen vähän, onko lapsella mahdollisesti joku synnynnäinen neuropoikkeavuus, onko vanhemmilla joitain haasteita, esim. Haitallisia riippuvuuksia, minkälaista esimerkkiä tämän lapsen vanhemmat näyttää hänelle. Mä uskon, että rasismin ja muun syrjinnän taustalla on joskus ajatus, että joku ihmisryhmä on täysin erilainen porukka villi-ihmisiä. Esim. Jos jollain on joku neuropoikkeavuus, niin jotkut ajattelee, että hän on varmasti supervaarallinen ihminen, vaikka jotkut heistä voi olla hyvin älykkäitä ja viisaita. Jotkut neuropoikkeavat henkilöt perustaa tai johtaa isoja yrityksiä. Jotkut heistä on maailman huippuja tieteessä, taiteessa ja filosofiassa. Meidän pitää muistaa, että myös maahanmuuttajat voi vaikuttaa rasismiin. Ei aina, mutta joskus. Mä luin Barack Obaman kirjan Dreams from my Father. Mulle jäi mieleen siitä kirjasta se, miten presidentin isä aikoinaan kohtasi kerran erään rasistin ja miten hän sai rasistin muuttamaan mielensä. Mä suosittelen lukemaan ton kirjan. Jos osaa ainakin paikallisen kielen perusteet, niin se on yksi tapa saada sympatiaa paikallisilta. Myös perehtyminen paikalliseen kulttuuriin ja historiaan on usein hyödyllistä. Kun ymmärtää esim. Meitä suomalaisia vähän paremmin, niin se rikkoo stereotypioita ja saa monet suomalaiset ymmärtämään, miten moninainen ryhmä, esim. Muslimit tai muut ulkomaalaiset oikeasti on. Mitä mieltä sä olet tästä aiheesta? Mistä rasismi sun mielestä johtuu? Unohdinko mä mainita joitain tärkeitä pointteja? Miten rasismia ja syrjintää voi vähentää? Toivottavasti nähdään taas. Moi moi!